Pelas Väinö, 80 senttiä. Sitä bonusta en ole sanonut edelleenkään pitkää aikaa, että sitä halusimme tästä. No niin, sen kun pääsin sanomasta, niin päästään katsomaan. Avaimeen. Tää olisi kiva päästä loppuun asti. Minä enää pääsin kolmannelle riville, muistaakseni yhden tai kaksi kertaa. Kakkosriville. Anna avain vielä tästäkin. 8 euroa kumminkin. Se on toiseksi paras mahdollinen voitto tässä. Kiitos. Ei mennä kännykkää tarkentaa. No, siinä meni vähän vapaapelin ikonit hukkaan. Otetaan parikymppiä ulos ja lähdetään ryyppäämään.